No niin, tosiaan tässä vaiheessa päivää ajateltiin ottaa vähän fiiliksiä kameralle ja videolle ja tosiaan ollaan nyt aamusta. Mitäs me tehtiin? Meidän piti ottaa valittiin minibus suoraan tänne Hojaniin. Ei kun mehän otettiin eka Donghois Donghaha, me käytiin siellä vähän prätkailla ja kattoo tunneleita ja nyt sit jossain kahden maissa lähdettiin seikkailemaan oikein vittu huolella. Ja täällä on ärräpäit lentänyt ja vietnamilaiset saanut semmoista sanakirjoa, ettei ole ennen nähtykään. Ja nyt ollaan tämmöisessä virityksessä, missä on ovet auki ja kohta lennetään ulos. Tosiaan rinkat mukana. Tuplahinta tietenkin maksettu. Tuplahinnalla. Ja niin, mikäs tässä nyt mahtavinta on, että maksettiin liput Hojaniin tuplahinnalla vähintään. Sitten istuttiin bussiin, jos lukee Danang. Oltiin, että no vittu, tämähän ei mene Hojaniin. Ja sitten oltiin 4 tuntia hirveät rallia. Tänne näin koitettiin ehtiä oikeaan bussiin varmaan. Ja nyt sitten ollaan tässä ja tää meidän oikea bussi oli oikea budjettibussi, oikea VIP. Ja tää on tosiaan tätä matkailua täällä Kaakkois-Aasiassa, että hajotkaa taas siihen.